nyt ottelun alu, ottanut muutaman tärkeän kopin. Mad Max saanut hyviä vetoja, nyt pääsee Koivunen laitaan pitkin, löytää takatolpalta, löytää sieltä Sipakovin ja Sipakov pistää TPK 0-1 johtoon. Siinä Koivuselta hyvä haasto laidan puolelta ja sen jälkeen tiukka Kaarna. Kääntää kohti keskustaa Sundinille, tämä saakin pallon, mutta menettää heti. Jälkeen Kaarna pääsee syötön katkoon ja sen jälkeen löytää vielä Kontkasen ja tämä pistää tyhjään maaliin lukemiksi 0-2. Siinä Valtteri Kaarna tulee Mad Maxin onneksi ketään. Nyt pistetään Heritty juoksuun. Heritty lähtee tälläämään, mutta jälleen on Marko Laaksonen hereillä. Siinä Teittinen pistää hienosti Mikko Heritty juoksuun ja tämä pääsee hyvältä paikalta. Ja nyt pääsee Mad Max kaventamaan tilanteeksi 1-2. Nyt se on Heritty, joka syöttää. Löytää Antti Teittisen tuolta takatolpalta. Sipakov en aivan takuuseen mene tästä, mutta oletetaan, että ovat veljeksiä keskenään. Teittinen. Heritty. Löytää vielä samalta laidalta omia. Nyt löytyy Kunnas. Lähtee kokeilemaan ja pistää sinne takatolpalle. Ja tähän ei enää Marko Laaksonen pääse näppäinen väliin ainakaan tarpeeksi. Ja Mad Max tasoittaa pelin. Nyt saa Matinano luvan. Laaksonen menee viivalle vastaan. Ja saa. Hansso tämän asti. Nyt tulee Laaksonen vastaan. Kunnas jää siihen. Jälleen Jansson tulee vastaan. Ja yhdistää. Tarpeeksi nopea nouse. Lahtinen veto lähtee ja pistää sieltä tolpan. Pennanen tulee myös vastaan siihen. Sundin pistää ohi. Puolesta kentästä vauhti. Laaksonen tulee vastaan ja torjuu tämän vedon. Joo, ihmettelen, miksi Laaksonen ei ole kaikkia kymppejä ottanut samalla tavalla. Mika Jussila. Tämä jos menee, niin Mad Max ottaa 2 pistettä. Kyllä se sinne menee ja jälleen saa Marko Laaksonen kättä väliin, mutta tämä kuitenkin menee siitä vierestä ohitse ja Mad Max ottaa tästä 2 pistettä.